tere, siinähän sinä oletkin, Kullervo. Oletko sinä just päässyt laivasta ulos, kerro? Joo, Tyrä, kun mä pääsin sen toisen henkilön, sen Tyrä osti minulle lipun ja tässä sitä nyt ollaan. Oletko sinä menossa sinne maahantulokielto virolaisten ekaan vastaanottokeskukseen, Tyrää, sinne Myllykkään, sinne sen Kääpi ja Ulriikan luokse? Sinnekö sinä olet menossa vai? Joo, kyllä mä ajattelen. Tyrä, mä oon kuullut virolaisten keskustessa. Se on saanut todella putsi hyvät pisteet. Se oli saanut 7,5 pistettä se paikka. No hui, sinä olet niin tyhmä, yhtä tyhmä putsi kuin ne Kilpliset. Jos sinä muistat sen lastenohjelman Kilpliset silloin vanhaa Neuvostoliittoaika, yhtä tyhmä sinäkin olet. Minä sanon sulle, kuule nyt Kullervo, semmoisen asian. Se mikä siellä paikassa pistää, pisteistä sinä puhut, niin siellä ei pistä kuule Tyrä putsi mikään muu kuin ne punkit. Just ne, tiedätkö? Se on se mikä siellä pistää. Syyhypunkki, sinä olet niin tyhmä ja saat nyt mulle niin paljon velkaa rahaa, kaikki laivaliput, Tyrä ja viinat ja tupakat ja nämä on nyt viimeiset pullot sinä haet minulta. Minä olin jo tuolla nukkumassa talviunilla. Älä jumalauta, Tyrä putsi tuu enää häiritsee minun talviunia. Piste.